Tänäänpä meillä olisi testissä tämmönen Ingmanin persikka-banaani-jukurtti. Maku on varsin lupaava. Valmistaudutaan maistamaan kunnolla. Koostumuksesta ei voi antaa miinuspisteitä. Hieman höllyvää ja yleensä olen tottunut, tiedättekös, sellaiseen vähän kiinteämpään kamaan, ehkä Bulgarian jogurtin hengessä, mutta varmastikin ihan ok, ei siinä sen kummempia. Positiivinen yllätys nämä Ingmanin jogurtit ovat aina olleet. Sitä ei käy kiistäminen. Mutta suosikkeihini lukeutuu silti edelleen Ingmanin appelsiini ja Ingmanin mansikka. Tämä ei ehkä voita niitä, mutta tulee silti hyvinkin lähelle mahdollisia kollegoitaan jogurttiteollisuuden saralla. 2,8 plus/5. Siis kattokaa miten paljon tulee vettä.